Nyt on keskiaikaisesta Turusta ja rohkeasta, ylpeästä Helsingistä kotiuduttu takaisin Kuusankoskelle. Nyt mä oon täällä Kettumäellä. Ajattelin käydä katsoa, onkohan siellä Kettumäen kotiseutumuseossa millaista meininkiä ja oisko peräti kotieläimiä tai eläimiä ylipäätään. Saattaahan täällä luonnossakin näkyä. Linnut laulaa ainakin kovasti. Nyt on puolivälissä tällaista jyrkkää mäkeä. Vielä pieni jyrkkä pätkä tässä edessä. Sitten ollaan Kettumäellä. Nyt ollaan päästy Kettumäelle. Täällä näyttäisi olevan muutamia eläimiä, niin mennään varovasti moikkailemaan niitä. Mä en tiedä, mikä tää alue tässä on. Onkohan siellä joskus jotain tapahtumia kenties. Ainakin keppihevoset on siellä rivissä. Joo, en osaa sanoa, mikä tää on. Täällä on hieno kota tai laavu juttu. Ruoosta tehty nähtävästi. Mennään tonne alueelle katsomaan. Eli ton kodan voi siis varata, jos haluaa. Tuolla on siis kanila ja täällä on kanala. Yksi kukko on ainakin siinä ja tervehtii myös mua. Mä menen vähän tsiikailemaan, että mitä he puuhailee. Täällä ei tällä hetkellä ole ketään, jos tuli vastaan, kun mä tulin. Niin yksi perhe. Nyt täällä ei ole siis nyt enää ketään muita ihmisiä. Vissi aika rauhassa olla, jos haluaa tulla vierailemaan. Nyt on viikonpäivä kuitenkin. Et eläimiä ei saa ruokkia, mutta mä ruokin nyt vähän itseäni. Mä tein eilen tämmösiä vähän niinku keksipalleroisia, mitkä on niinku, vähän niinku muffins tai keksien sekoitus. Vihlojen marjoi, kaakao. Joo, no en nyt kerro reseptiä tästä tarkemmin, mutta mä nautin nyt tästä ruokaa. Ehkä nuo eläimet tottuu muhun paremmin, kun mä ensin vähän istun tässä ja silleen niinku ymmärtää, kuka mä oon. Toi kukko. Musta tuntuu, että se on aina uhkaava, jos on itse häkissä. Toinen niin kuin, tavallaan lähestyy, koska ei pääse silleen niin kuin, pakoon, jos haluaa. Voitan olla tosi kunnioittava ja silleen varovainen. On jotenkin hassu, kun tuolla on lintuja häkissä. On niillä aika hieno ja iso häkki kyllä. Pakko myöntää, ei niitä ole kuin joku varmaan 4-3 kanaa yksi kukko vissiin. Sitten tuolla on yksi lintu. Se vaan hyppelehtii tuossa polulla, missä ihmisetkin hyppelehtii. Sitten se hyppelehti tonne lampasaitaukseen. Ja sit se voisi niinku tosta vaan lähteä lentoon tonne männyn oksalle. Mä tiedä, se herättää jotain ajatuksia, mutta mä en ole ihan varma mitä. Tuollakin lintu lentää. Täällä Kettumäen kansanpuistossa on siis monelta eri vuodelta asumuksia, mitkä on tehty silleen museo niinku kuntoon. Että vaikka, no, jostain eri luvuilta. Ja sitten on toi taidemuseo, mikä on todella vanha koulu, joka on ollut aiemmin siellä yhdellä toisella asuinalueella, Kymintehtaalla. Ja sit se on myöhemmin siirretty tänne Kettumäelle. Ja se on aika näyttävällä paikalla. Ja sit siellä on usein myös taidenäyttelyitä ja sen sellaista. Suosittelen vieraille, jos on joskus mahdollisuus. Alkaa sataa. Täällä on pieni kylä. Tietääkseni nämä kaikki rakennukset on eri vuosiluvuille sijoittuvia. Esimerkiksi tässä on tämä vanhanen. Siellä olisi niin kuin tällaisen jonkun vanhasen koti. Ja sitten se sisustus sen ajan mukaan. Sitten täällä on seuraavalta, olisiko vuosisadalta vai vuosikymmeniltä, en nyt muista tarkalleen. Vähän niin kuin olisi pieni kylä ennenaikaisesti täällä. Saatiin sadetta ja saatiin seuraa. Nyt jatketaan sinne koululle. Katsotaan, tästä pääsee oikaiseen. Siellähän se komeus jo kurkistaa. Täällä on jännästi täällä niin kuin, tavallaan keskellä metikköä, keskellä vuorta tällainen lipputanko, missä on tää viiri, Kuusankosken viiri nähtävästi.
Eli tänne talolle siis olisi tarkoitus päästä. Ja tietääkseni se on vielä jopa auki. Se on harvinaista herkkua päästä sinne katsoa taidennäyttelyä tai mitä nyt onkaan. Ei usein saatu tänne siihen aikaan, kun on auki. Nyt alkoikin kunnon kesäsade. Ei voi hirveästi kuvaa varmaan sateessa. Tämä näkyy sisällä. Nyt on kotiseutumuseos käyty. Mä sain tosi kattavan ja hyvän esittelykierroksen siellä. Kiitos vaan heille. Ja sit mä sain ostettua myös tällaisen lahjan äiti ja isken hääpäivän kunniaksi. 30-vuotis hääpäivä. Nyt mä kävelen täältä Kettumäeltä takaisin keskustaan etsimään vähän ruokaa ja sen sellaista. Loppu on sitten yksityistä. Hei hei, kiitos. Kiitos, että olit mun seurana täällä Kettumäen kansallispuistossa. Suosittelen taas jälleen kerran vierailemaan täällä, jos se on joskus mahdollista teille. Hei hei!